No niin, tervetuloa meidän peli Uusi Studio Specialiin, ja täällä Ilkka Palomajan kanssa puidaan Minnesotan vahvistuksia siirtotakarajalla, ja ainakin toinen niistä oli varsin mielenkiintoinen, että Ilja Priskalov tuli Minnesotan maalille ja puhuttiin Jaroslav Halakista ja puhuttiin vaikka mistä, niin siihen nähdään kai Ilja Priskalov on jonkunlainen pettymys. Hänellä on oikeastaan vain kaksi hyvää kautta takana Phoenixissä, paljon tiiviimmän viisikkopuolustuksessa, mitä Minnesotassa. No niin. He joutuivat varmasti tyytymään Ilja Priskaloviin, täytyy sanoa näin, että huhuissa oli tosiaan Halakkia pyöri jopa Martin Brodeuria, joka hänkin olisi varmasti ollut tietyllä tavalla parempi vaihtoehto kuin Priskalov. Että aika ison kysymysmerkin toi maalivahtipeli kaiken kaikkiaan asettaa Minnesotalle. Bäckström ei ole kunnossa ja Darcy Kuemper, vaikka on hyvin pelannut, niin kuitenkin aika kysymysmerkki vielä. No ihan seula Priskalov ei ole, mutta jotenkin jäi se niin kuin maku tuosta hankinnasta, oli aika epätoivoinen hankinta, niin Priskalov on huono, mutta eihän ole kyllä riittävän hyvä, että Minnesota pystyy tekemään sen ratkaisevan rytminmuutoksen pudotuspeleissä sitten, joka pystyy sanotaan voittamaan niin kuin isompia joukkueita. Mitä mieltä olet, riittääkö Priskalov? En usko, ja tietenkin ei se pelkästään maalivahdista ole kiinni. He hankki Matt Molsonin Buffalosta, joka on ihan hyvä täsmä hankinta itse asiassa pudotuspeleihin, sopii tuohon Minnesota hyökkäykseen hyvin, mutta ehkä se kuitenkin olisi ollut puolustus se, mihin he olisi tarvinnut ennemmin vähän lisää potkua. Näin on, että ymmärrän sen Molsonin hankinnan logiikan sitä kautta, että Minnesotalla ei ole luontaisia maalintekijöitä kovin monta, että Danny Heatlin pitäisi semmoinen olla, mutta ei kyllä enää ole mitään muuta kuin maaliedusta lapioja, että ei oikein sovi siihen koko joukkueen profiiliin, mutta tuossa on sama homma, että ensimmäisellä kierroksella, kun Minnesota näyttää taas sätkivän viimeisellä kierroksella asti siitä pudotuspelipaikasta, ja sieltä tulee lähtökohtaisesti joku Anaheim, Chicago, St. Louis, tämmöisen joukkueen, jotka on kuitenkin vielä askeleen edellä, niin jotenkin tuntuu, että se noudattaa taas samaa kaavaa kuin viime kaudella, että jäädään isoista satsauksista huolimatta, niin ensimmäisellä kierroksella. Samaa mieltä oikeastaan. Nythän näyttää siis todennäköisesti, että Chicago tulee vastaan, niin ehkä se ainoa toive siinä on, että Chicagolla alkaa jo painaa, kun he kuitenkin pelasivat pitkän viime kauden ja useat pelaajat oli olympialaisissa ja tuolla tavalla toki Minnesotallakin muutama oli, mutta miten sä ylipäätään näet tuon Minnesotan jatkon, jos miettii, että aika paljon on nyt parin vuoden aikana satsattu, mutta onko se sitten kuitenkaan niin terve se joukkueen ydin tällä hetkellä, tai voiko tuommoiseen ytimeen rakentaa menestyvää joukkuetta? Oikeastaan siihen niin kuin tiivistyy minusta koko kysymys päävalmentaja Mike Young, että hän on tietyllä tavalla ei huono valmentaja, hän tekee niin kuin perushyvän niin kuin duunin jatkuvasti, mutta sitten siihen kiteytyy se arvokysymys, että Young taso on tässä, mutta riittääkö se taso sinne, jos halutaan olla täällä? Ja siihen, sen kysymyksen eteen Minnesota joutuu vastaamaan tämän kauden jälkeen, todennäköisesti varsinkin, jos ensimmäiset kierrokset pudotaan. Miten itse näet tuon niin kuin materiaalin suhteen? No on se siis, hyökkäys alkaa olla jo aika hyvä. Thomas Vanekista on ollut puhetta, että hän voisi kesällä olla ehkä tulossa ja tuommoista. En mä näe, että se siihen kaatuu, mutta just tämä Ryan Suterin, Jonas Brodinin varassa on aika paljon liikaa se puolustus. Siellä ei löydy semmoista riittävää laajuutta, edes niin kuin hyvään top neloseen, millä kuitenkin jo pääsisi aika pitkälle, puhumattakaan top kutosesta. Että siihen se varmaan se niin kuin suurin kysymys liittyy Minnesota jatkoa ajatellen. No miten näet, että kumpi muuten puhuttiin Priskalovista käytännössä ykkös maalivahti, mutta tilannehan ei ole ihan selvä, että onko se niin. Sitten kuitenkin Darcy Kuemper, joka nyt nuori mies saa näyttää, mihin pystyy, ja jos sulaa, niin sitten hyppää venäläinen maalle. Niin, no näin se varmaan menee, että kysymysmerkki siellä on joka tapauksessa. Kyllä, eli kesän ostoslistalle yksi luontainen maalintekijä, yksi, kaksi vastuunkantajapakki. Niin, ja maalivahti. No niin, näillä mennään. Ei ole paljon. Näillä mennään. Tervetuloa taas takaisin Uusi Studion pariin.